Mikä tää? Tää on joku Kalepulla. Tän tuli tämmönen rekka. Meidän piti mennä piiloon. Onks toi pussi? Onks tää joku tämmönen pussi? Aha, ei kiinnosta. Okei, tässä on tämmönen tili. Tässä on mun pyörä. Hei! Mä löysin Maxell-batterit. Täällä on 4. Joo, mä otan nää kotiin. Tossa. Niin tää mun nuija vaan levisi tähän. Ton nuija meni rikki. Joo. Pitää etsiä uusi nuija.